tervetuloa Parkkinille. Myyri on mestoilla. Suomi hävisi valitettavasti 3-1. Pitkään roikuttiin mukana. Juontajallakin on ääni vähän käheenä. Ollaan huudettu suomalaisten matkassa. Meitä oli täällä tänään 1700 ja käydään katsomassa, jos 1700 muutama löydettäisiin tänne haastattelupisteelle ja katsoo, että mitä oltaisiin tänään voitu mahdollisesti tehdä toisin. Aika harvittava lopputulos. Mitkä sun päällimmäiset fiilikset matsin jälkeen? Joo, no tosta 1-1 tilanteessa vielä, niin oli hetken toivoa niin sanotusti siihen, että jos saataisiin tässä muutama pojo kotiin Helsingin saakka, mutta tänään ei siihen kyetty. Tanska oli vahvempi, ei auta yhtään mikään, mutta hyvä taistelu kuitenkin. Kyllä. Suomelta. Kyllä. Mitä oltaisiin tänään tarvittu siihen mahdolliseen voittoon tai jopa yhteen pisteeseen? Se on paha lähteä loppujen lopuksi sanomaan, mutta kyllä se Suomeltakin olisi pitänyt olla se pakko kasas ihan puolustuspäässäkin saakka, että kyllä Tanska tuli sieltä läpi sitten niin kuin aika kovalla voimalla, jos katsotaan sitä Tanskan pelaamistakin, niin huomattiin, että pressattiin aika kovaa ja Suomi alkoi kaatua siinä kohtaa ja sitten päästiin niillä maalintekopaikoille ja lopputulos oli siinä, mutta loppujen lopuksi niin se on hyvin vaikea lähteä nousemaan sitä, että mitä oltaisiin voitu tehdä toisin, jotta Suomi olisi sen muutaman pistenkin saanut tästä matsista mukaan. Mites sun kolme leijonaa tänään, kenelle suomalaiselle menee? Kuka oli niinku paras pelaaja? No kyllähän tässä niin täytyy leijonista nostaa, niin meidän maalivahti ehdottomasti. Mä sanoisin sen, että ihan muutama hyvä koppi oli tuossa peli aikana ja kyllä mun pukki pelasi ihan hyvin. Kyllä täytyy nostaa hattu hänelle ja heitähän nyt jollekin sinne. Ei voi mennä vikaa siinä, mutta mä lähden näillä kolmeen liikenteeseen. Alright, ottelu Parkkinilla on päättynyt. Tanska voitti 3-1. Mitä me oltais tänään voitu tehdä, Nimi, sun mielestä toisin? Kyllä pari olutta enemmän ja ilmas on vähän lämpimämpi, niin me oltaisiin saatu vähän enemmän roppaa liikaa, mutta aika kiva taistelu oli. Kyllä. Vähän lopussa repes. Kyllä. Juha, mitä sun mielestä tänään oltaisiin voitu tehdä toisin tämän ottelun kanssa? Kyllä helposti tuli eka maali ja sen jälkeen totta kai tasoitus ja näin poispäin. Helposti 2-1. Herranjestas, olisi pitänyt pystyä pitämään tasoissa. No mikä niinku molempien mielestä fiilis? 1700 suomalaiset fania päädyssä. Isketään byyri siihen päätyy. Mikä se oli se fiilis? Kuinka nättiä se oli? Kyllä mä sanoin, että niinku sellainen niinku kaljas suihku se tuli. Ja mä myönnän itsekin, että mä heitin niinku aika raju kaljutuopilliseen ilmaan. Mutta siis se oli suihku. Siis se oli ihan, mä en edes tiedä vieläkään, kuka teki Suomen maali? Et se oli vittu me juhlitti, oikeesti. Anteeksi Kirro sanoi, mutta me painettiin ihan täysin. Se oli ihan makea. Miten sun mielestä, kuinka nättiä se oli olla niinku fellow Suomi-fanien kanssa päädys? Oli se upeeta katsoa jengi fanittaa Suomeen. Ja joka tapauksessa en sunnuntaa pääsee sunnuntaan japsi ikämiehiä sinne kanssa jengi. Okay, so we are here in Parken and today's match has ended. Congratulations to you guys. Thank you. Nice win. Thank you. Nice win. What do you think was the main reason you guys won today? Let's start with you. Did you see the match? Yeah, I did. So you know the answer, right? Do you think it was that overpowered? Totally. But it was because of our striker, Højlund. Yeah. And what do you think? You agree? Yeah. Fully agree. We were quite dominant in the whole match, so yeah. Okay, and thinking back the World Cup, you didn't do so good as you probably would have expected. What do you expect now with the upcoming Euros? I think we are thinking forward. Of course, always you have to think forward. Yeah. The World Cup is behind of us, and the Euros will be really great. How did you feel today with 1,700 Finnish supporters with the atmosphere at Parken today? Was it good? Did you enjoy? Yeah, definitely. It was very fun. We have a lot of common,
like relatives almost. Yeah, exactly. We have we were sitting next to some Finnish people and we have this connection, you know. Yeah, we are mutually connected, you know. And so what do you think, who's going to win the group? Is it going to be Denmark? Not Finland. Not Finland. I hope Finland can be second in the group. It's a great team. But the Danish team is much better. Daniel, hetken kliimaksi muuttui tappion karvaaksi kalkiksi. Juontajallakin on ääni vähän käheenä. Mitkä oli sun fiilikset siinä vaiheessa, kun Suomi teki tasoitusmaali 1-1? No siis, meininkihän katsomus oli ihan huikea. Siis, mulla on totta, niin kuin selostajalla, mulla on myös totta, ääni aika lähtenyt. Katsomus oli ihan super meininki. Kalja Lens, mä oon edelleenkin varmaan märkä siitä maalista. Ja siis, ihan uskomaton meininki. Harmi, että sen jälkeen vähän pakka levis, mutta siis tosi, tosi hieno hetki. Mikä oli sun mielestä semmoinen niinku, tärkeä hetki? Mikä niinku muutti tämän pelin suunnan? Minkä takia Suomi ei pystynyt loppuun asti taistelemaan edes siitä pisteestä? No siis toiselle puolelle Suomi tuli tosi virkeästi kentälle. Mun mielestä Suomi painoi jopa niinku paremmin päälle, mutta kyllä tässä tapauksessa nähdään nämä jengien syvyydet. Eli Tanskalla on niin hyvä rosteri tuossa kasassa. Ja siis Tanska voitti ihan puhtaasti vaan niinku rosterilla ja sillä, että sieltä löytyy, vaikka nuori joukkue oli kyseessä, mutta kaikki noi pelaa kovissa sarjoissa ja siis joukkue pelasi tosi hyvin yhteen. Mun mielestä Suomi vähän niinku juosti yli, alkoi lopussa hyvin nopeasti pakka hajoa kasaan ja siitä tuli kaksi maalia lopussa. Mikä olisi ollut sun mielestä niin tänään semmoinen käänteen tekevä juttu, tai mihin se ehkä tänään sun mielestä niin loppujen lopuksi kaatui? No mä en tiedä, mun mielestä ehkä Kankairinen oltaisiin voitu ottaa keskustasta vekeä ihan puhtaasti sen takia, että keskustasta mun mielestä alkoi avautua niitä väliköitä vähän turhan nopeasti. Ja se oli mun mielestä semmoinen, mistä se oikeasti alkoi niin sit se pakka hajoa kasaan, koska sit kun keskusta aukeaa, niin sit ollaan kyllä helisemässä. Ja mun ainakin näkövinkkelistä ne kaksi vikamaalia tuli siitä. No kuka sun mielestä oli tänään? Mä luulen, että se on aika selkeä vastaus, mutta kysytään nyt äijältäkin vielä, kuka oli tänään kolme leijonaa Suomen tärkeä kautta paras pelaaja? No siis, kyllä siis pakko sanoa ensimmäinenhän tietysti Luke, sehän nyt on selkeä kaikille ja uskomattomia koppeja. Toinen, Luke on kaksi tähteä, mutta siis toinen varmasti menee pohjan parille. Mun mielestä oli loistava jatko siihen häkkiin. Mun mielestä teki hyvää duunia, käytettiin liian vähän ylhäällä. Tosi paljon Suomi yritti siis, okay, pisteet siitä, että yritti pelaa rohkeasti alakautta, mutta enemmän mun mielestä jollelle palloa ylös, se on härkä jätkä ylhäällä. Ja kolmas, kyllä mä sanoin, että se menee taas Temelle. Teme loi hyviä paikkoja, harmi vaan, että siinä ei ollut ketään lopussa painamassa niitä sisään, mutta hyviä paikkoja loi. Mä luulen, että näihin kuviin, näihin tunnelmiin on aika hyvä lopettaa nämä haastattelut ensi kertaa.